Meillä on tässä Predator Fishing Finland opasvene. Se on North Silver 615 Fish heittokalastusvene. Venettä kuljettaa Mercurin 200 Pro X, eli 200 hevosvoimaa. Nykyaikaisesta heittokalastusveneestä löytyy totta kai keulamoottori, kalastajan paras kaveri. Tällä mennään kalapaikoille äärettömästi ja hiljaa. Tässä koneessa on itsessään GPS. Se pitää venettä paikalla nappia painamalla. Veneestä löytyy 2 kappaletta 12-tuumasta Lowrance HDS Prota. Keulasta löytyy 9-tuumainen Lowrance HDS Live. Live-antureina meillä on Lowrancen Active Target 2. Veneeseen mahtuu oikein hyvin kalastaa 4 henkilöä oppaan lisäksi.